No niin, morjesta hyvä YouTube. Tää on vähän niinku jakso 22/23, koska eilen mä en saanut kuvattua videoa, koska kiireet ja jutut. Ja mä ajattelin tehdä tästä videosta myös lyhkäsen, koska no, mulla on tässä vielä tekemistä. Mulla on esimerkiksi pari Justukin lahjaa vielä paketoimatta. Piti käydä ostamaan vielä muutama hassu lahja lisää, koska Justu on hölmö. Ja vai mitä, kiidi? Okei. Siinäs kuulitte. Ja ei sen ihmeempää. Eikö se aika hienot valot meillä tuossa Justukin alussa laittanut tuohon meidän oven eteen, niin nyt meillä on tällä kunnon skifibileet. Siinä on meidän kusi, siinä on valot ja mitä kaikkea. Mutta joo, tosiaan, tää on tämmönen jakso 22/23, koska eilen ei valitettavasti saanut tehtyä videoa ja sitten nyt seuraavaksi mitä tässä teen, niin söin tuossa äsken vielä vähän lettusia. Ajattelin käydä suihkussa, koska haisin ihan perseelle. Häädän Justukin sinä toi tonne makkariin sillä aikaa, kun mä paketoin sen lahjat, ettei vahingossakaan paljastu, että mitä siellä on. Ja ei muuta, vittu, työt ohi, yes. Se oli ihan hirveätä paskaa, etenkin nää tyyliin kaksi viimeistä päivää. Nyt on siis perjantai 23. ja sitä rataa. Ja ei muuta. Nyt pääsee hengähtään 2 päiväksi. Paskaa tästä tekee vielä niin kuin sen, että nyt on tosiaan perjantai, pääsin kello 10 ja sunnuntaina mä menen 6:00 töihin. Etten niistä vitun jouluvapaista sitten, että se meni siinä. Se oli niin kuin siinä sitten se juttu. Kauhean kun tää mennään keltaiseksi ja tötteröiseksi. Mut joo, ei siinä mitään midistä. Mä itse nyt tän kuvailen tässä nyt loppuun ja lyötän saman tien vaikka YouTube, mä eikö tätä vittu mitenkäs varmaan sen paremmin editoida ja sitä rataa. Huomenna jouluaatto, ei vois uskoa. Se on jännä, että kun sitä koko kuukauden odottaa, että koska se jouluaatto on, sit se tulee, se on vitun nopeasti ohi ja tralalaa, tröllöllöö. Ja huomenna tosiaan tulee vielä video. Mä ajattelin, että mä en tee sitä niinku sillain ihmeellistä, mä en tee mitään My Day-meininkiä sitä, koska mä ennäs jouluaattona en halua tehdä töitä, vaan mä haluan chillailla ja olla himassa ja syödä hyvin, olla rauhassa ja niinku kun ollut töissä koko ajan, se oli ihan hirveä meno ja vilske, niin ymmärrätte varmaan, että ei jaksa tykittää nyt videoa sitten. Huomenna siis sen paremmin, joku nopea video tehdään Justukin kanssa huomenna. Varmaan aamulla, kun katsotaan joulupukin kuumaa linjaa. Santa's Hotline. Mut joo, ei mitään, mä menen heittämään lettua suuhun ja ja ei vittu, ja aloittaa paketointia käymään suihkussa, koska haisin ihan kuselle. Mut ei mitään, meitsi kiittää ja kuittaa ja nähdään huomenna, eli jouluaattona.